Teillä on pitkä kokemus Kiuruveden kunnanhallinnosta korkeimmalla tasolla valtuutettuna ja kaupunginhallituksen puheenjohtajana. Miltä nämä viimeiset vuodet ovat tuntuneet tällaisesta pitkäaikaisesta luottamushenkilöstä? Miten nämä Suomen asiat tällä hetkellä ovat? Niin, se onkin semmoinen vakava kysymys. Ei ole oikein hyvin, ei ole. Ei minun siellä oloaikana, olihan se silloin 90, mikä se oli, silloin oli tuo talousriisi oli siellä Suomessa. Ja, mutta ei, ja minäkin joudun olemaan siellä semmoisilla paikoilla, siinä totta kai te on niin kuin hallituksen puheenjohtajana joutu esittelemään näitä valtuustollekin näitä asioita, niin joku oli semmoinen vähän suulles naisihminen, joka aika rumastikin mennäisi kiitellä, mutta minä ymmärrän sen, että se kuuluu heidän asiaansa, niinhän niitä on nytkin. Semmoisiakin asiattomia puheenvuoroja tuolla on, mutta kyllä ei ole oikein mukavasti nyt. Tämä oli nyt mikä nyt on vielä hallituskin on, niin nämä päätökset niin tuolla hyvin paljon herättää, että vaikka on tehty jo yksissä tuumin on jo tehneet päätöksiä, että ne tehdään siinä asiassa. Olipa se mikä tahansa, mutta ne ei pidäkään paikkoissa. Sitten lähdetään lipsuamaan sieltä takkaa pois. Niin tämä on minusta hyvin ikävää. Ei minulle noin vahvasti ole, että minun aikaa ei ole ollut noin ikäviä. Että tuntuuko siltä, että on yhteistyön pahoja ongelmia? On, kyllä tuntuu. No, ja se rupeaa näkymään sitten näissä käytännön toimenpiteissä jo. Siinä kuitenkin hoidetaan kansalaisten asioita. No kansalaisten asioita ja totta kai se kun koska tämmöinen on tämä menettelytapa, niin siinä pitäisi löytää se sopu. Niin. Mutta ne näyttää olevan, että ne löytää ja ne jo tekee sen päätöksen, että näin menetellään, mutta sepä ei pidäkään sitten enää paikkaa. Epäluottamusta paljon. Epäluottamus, niin. Niin. No, kun vaaleihin on aikaa vajaa kuukausi, niin joko se on selvinnyt, kuka se on Erkki Siposen ehdokas? No, täytyy sanoa, että joo. No, uskaltaako sen julkisesti tunnustaa? No, en tiedä, onko se. Minä olen nyt tässä tullutkaan sen sanottu, että Kiuruvedeltähän on ollut, minkä minäkin muistan, ollut aina ehdokkaita. Ollut Olavi Kärkkänenhän oli parikin kertaa. Kalle Rentynen oli. Heikkinen oli, on kanssa. Mutta minä olen aina, kun on ollut sitten, että kun on pitäjässä on sovittu, aina, että kuka pannaan ehdokkaaksi ja on päästy yksimielisyyteen, niin minä olen aina äänestänyt sitä Kiuruvedistä ehdokasta. Tulkaan sen verran sanottua ja semmoinen, että se, enkä minä tarvitse siitä poiketa nytkin. Meillä on hyvä ehdokas näkyy Kiuruvedellä. No minusta se on hirveän hyvä, että ihan kylmästi kun tässä kysyy, että ketään, niin minä sanon, että Kiuruvedistä ja se on tämä Heikkinen. Minä olen sen verran sitä kuunnellut ja sen ajatuksia ollut, että hyvällä mielellä pystyy äänestämättä omaa ehdokas.